viimeinen sorimies ottelusta ja meillä se alkaa. Loistavaa, tuomarit ovat joutuneet, hyvä meininki Ulla ja Tuola. Onko sinulla nyt turvallisempi olo? Niin ne kerkesi heittää. Varas lähti, kun toinen kenttä aloitti, niin vihellyksestä lähtivät väärään aikaan. Tämä viheltää. Ei keskivallilla kaksi roikkuja keskivallilla! Miten uskoisin, että tässä on aamulla sitten liikenteessä? Janne astuu kohta pohon punaiselle viivalle. Varo Janne viivaa, älä mene Janne, varo! Varo viivaa! Keskivallilla sitten yllättäen ja se tulee tosi lujaa. Eli arvoisilla seuratkaa palloa, kiitos. Ensimmäinen erä on sitten kääntynyt tuolla Jetiä ja Tomattomia vastaan ja what happened? Zero. Brilliant. Okei. Ja siellä ollaan tasapelissä. Nakon Tjerovi minuta еще так у него открыт и 0-0. Второй период. Miten tässä niin? Millä nyt nämä pisteet? Ei saa saltaa nyt pitää kää tasoissa! Jos saa haistua ton lipunnolta, Heitille palloja! Tämäkää heiteltä! miten ne saadaan pois? Et heihin nousu. Joo, hei joku pallolla. Vaikka heihin nousu, joo. Silloin ne otetaan pois. Ja sitten loppupeleissä lasketaan kuinka monta. Palloja keskelle, väistäkää niitä! 7 pelaajaa tällä Hyvin väistelleet. Nyt keskivallilla vähän roikkua! Osaa tulla tänne puolelle. Meillä on tasapeli! Janne pelaa muuten tosi hienosti. Se sanoo, että hän on koripalloa pelannut, niin siitä on sitä hyötyä, se väistelee koko ajan. Ikinä ei ole nähnytkään, miten pelataan peliä. Niin vielä väistä. Loistavaa. Varosta tuota punaista viivaa, mutta pelottaa se tuossa. Ne niin lähelle sitä viivaa. Ne on nyt ihan tosissaan. Keskivallille nousee korkeita. Turha heittää liian kauas. Hei, sitten kun toi keskeltä nousee, niin silloin siihen läsnää. Jokainen huolehtii ensimmäistä jaksoa. Ja Lopatos, joka on yksi mies pihalla. Metallinen ovat pelanneet yhden myös ulos. Vielä väistä. On sellainen ulkona käsi ylös. Vielä. Helkkari hyvin pelaa. On se hyvä, että joku muu pelaa ulkona tuulesta. Se oli siinä. Kukaan ei liiku. Nyt lasketaan montako hengissä. Niin, ja se on varmaan tasapeli. Mä luulen, että se on varmaan aika lähellä tasapeli. Pikkasen hyvä käydä tästä aamusta heti näitä sääntöjä läpi, kun se on mahdollista. Kun siellä ilmeisesti Kovaton joukkue on saanut... Ollaan seisoossa kaikki, olkaa siinä tarkkana. ja valmiina! No nyt se kuuli joo. Meillä jahto! Meillä jahto! Hei! Pauli kautta! Ei ollut punainen katto! Aivan jäätävä tuomarin ja kapteenin kohtaaminen. Ja kakkonen ulos. Ja tässä tilanteessa mennään molemmilla yksi pelaaja. Jahto me jahdetaan! Sitten metallimies, erimies, kilpailija numero 7. Tässä on ne videolle kuvaa. Ja ensimmäisen kertaa vanhemmassa kyllä metallimies ei käydä koutsi siellä. Että kyllä on aika sananvalkuus liikkeelle täytyy myöntää. Mitä ilmeisesti mitä täällä on niin... Onneksi tämä oli vähän harrastettu aikaisemminkin. Ja jos ei pelaa, niin sitten ruoskitaan. Sitten se lähtee.
Ja Jytin Fortumin ottelun kakkoserä on käyty. Ei kun Antti tuhlaa kaikki pallot hirveellä kiireellä. In section 8. Oho. Nyt ei ole enää kuin yksi puolustaja. Yksi puolustaja. Älä Antti tuhlaa palloja. Ai vitsi lähti. Onneksi meillä on paras pelaaja jäljellä. Menkää kaikki vaan yli. Paras pelaaja jäljellä. Niin joo, ei saa mennä kuin 3, niin justi se. Kaikki vaan, kunhan menee 7, mene. Monta niitä. Nyt noille pitää katsoa. Kyllä. Taas on kaksua pallille, taas on kaksua keskivallille, roikkuja siellä on ahasta. Roikkua keskivallille, siellä on ahasta. Ai Janne kuule. Osu! Hyvä. Kakkonen ulos! Siellä on yksi palannut ja keskivalli ja roikkua sieltä palaa se toinenkin vittu! Tää ei oo totista hommaa. Osu! Jee! Hyvä! Mahtavaa. Osu perään. Niin teki. No seuraava päässä. Keskivallille palloja! Mitä sinä siinä? Ei, niin sulla takana on palloja! Paljonko meillä on ulkona? 2. Joo, mutta me ei pääs lippuryöstä, ei mitään muuta mahista. Niin kyllä mä Joo, mentiin. niin on. Niin, helpottaa. Se on vähemmän kuin meillä. Niin on kyllä. Mikä tilanne istoo? Tämä on niinku... Sä nyt ajasta paljon kiinni tietenkin. Niin. Tää tarvittaa mitään muuta kuin odottaa. Ja sitten pelaaja vahvistus Venäläisen joukkueeseen Mika Kumpulainen. Kyllä Hartkin sinua tarvittaisiin kovasti. Missä? Siinä on vitonen irti. Otetaan niitä palloja. Osu. Menkää pakemaan. Menkää, ottakaa palloja. Palloja nyt juoksua, saatana! Lippu hakemaan! Hakkaa se lippu, josta me... Jokainen pallo käteen! Heidi, älä heitä palloja! Pallot vittu käteen nyt! Pääsee seuraavalle mallille. Niin. Älä vielä kato! Hei! Ei hyväksy. Eikö siinä ole sun? Miksi se yrittää? Ei se sitä. Tuula! On, mutta siinä ei ole mulla monta. Jos ei tarvitse nyt välttämättä toivomuslauseet paljon hirveästi auttaa. Niin on sellainen tuomari, kun on tuomari, että suoraan laittaa kättä, niin oikeasti jää siinäkin häviällä. Ja sitten se suunta, niin tulee ainakin Äsken vaan mennyt tuon seuraavalle mallille. No palloja on matkan varrella onneksi tuolla kentällä. Niin sama onko palloja vai se on juoksee vaan niin jo. No ja mennä vaan! Mene!
se toki. Ei niin. Siellä saman tien näyttää, että disqualification soi. Kemijärvellä pesäpallojoukkuetta. Mä voin näyttää sen. Hyvä. Nyt suuhun juoksee, mutta tyyli on monen. Mikä on tilanne? Lippunen näyttää aikaa. Se oli sillä selvä. Siinä se oli. Hillittömät isot aplodit. Kiitoksia metallimies. Sitten vaan Sutelo Jöttinen nainen suureksi taipperin kärjeksi. Katarikka olisi tarvittu Laksilassa eilen nimittäin. Tuli niin paljon niinku Ouluun huonoja uutisia, että ei mitään järkeä. Jepä. Тем временем на поле ИПЛ только что завершился матч между двумя финскими командами. Игрок из команды Виталий Миевских героически пыталась взять флаг одна против целой команды, но ее, к сожалению, выбили. Поэтому победу у нас в этой игре одержала команда Лотов-Тенкурс. Hyvä.